Kiljukoon nyt kaikkein kaula, koska mieli virren laulaa. Voimasta 7 miehen, voimasta 7 miehen. Tähtiä kuin Otavassa, poikia on Jukolassa. Laiskan pulskeita jallii, laiskan pulskeita jallii. Juho pauhaa, Pirtti roikaa, hän on talon aikapoika. Ankara poika Jussi, ankara poika Jussi. Tuomas seisoo niin kuin tammi, koska saarnaa Abrahammi. Jukolan Salomon suuri, Jukolan Salomon suuri. Simeoni liuhuparta, valittaa se ihmisparka. Syntinen satana kurja, syntinen satana kurja. Simeoni herneet keittää, Timo sekaan rasvat heittää. Patahan kuohu vaan sylkee, patahan kuohu vaan sylkee. Lauri poika metsäs häärii, katse levi, puita väärii. Mäyränä numia tonkii, mäyränä numia tonkii. Viimein tulee hännän huippu, pikku Eero liukas luikku. Jukolan tiuske ja rakki, Jukolan tiuske ja rakki. Siinä ompi veljessarja, jalo niin kuin Sonni Karja. Voimalla 7 miehen, voimalla 7 miehen.